noinkin paha päihderiippuvuus ollut, niin sehän on koskettanut koko meidän perhettä, myös sisaruksia. Niin kyllähän niin kuin, ei mitään niin kuin kysytään. Ja sitten kun se on tavallaan monta vuotta kestänyt, niin sitten se tavallaan ajatellaan, että se on niin kuin osa sitä meidän elämää. Mutta eihän siihen koskaan totuttaisi, koskaan sä et ole sinut sen asian kanssa, että sun lapset on sairas.